Kulutsala oli miesten Classic Bodybuildingissa kolme erillistä sarjaa, eli tässä oli nuorten SM-kilpailu, sitten tulokaskisa ja yleisen sarjan klassikki. Erillisiä pituusluokkia ei tänä vuonna tuossa yleisen sarjankaan kilpailussa käytetty, koska kilpailijoita riitti ihan just sopivasti tähän yhteen sarjaan, mikä oli yhdistetty. Nuorten SM-kisassa oli 7 kilpailijaa ja tämä oli kyllä tasoltaan varmasti paras nuorten SM-kilpailu tähän saakka. Eli tässä oli mukana monta erittäin hyvää junnukisaajaa, joista moni olisi ihan hyvin jo valmiita melkeinpä hyppäämään suoraan yleiseen sarjaan. Ja tässä oli myös aika tasainen kilpailu, eli tässä oli alkukilpailussa sellaista, että ei voinut hirveästi oikeastaan näistä vertailuista päätellä, että okei, tämä ja tämä kaveri olisi selkeä ykkönen ja tämä kakkonen, vaan silloin oli varmaan aikamoista hajontaa tuomaripisteissä, koska nämä jätkät joutui käymään aika tiukan ja tasaisen tappelun näistä SM-mitaleista. Tässä oli mukana ilmeisesti muun muassa 3 saman tiimin kaveria, eli Team Tsemppi, Heikki Sarjiin, Jeve Ojala ja Mikko Männistö. Nämä kaverit sijoittuivat sitten lopulta yhteen putkeen sijoille 5-3. Sarin oli 5, Ojala 4 ja Männistö sitten sai SM-pronssia. Sarinilla ja Ojalalla oli molemmilla aika isot yläkropat, mutta sitten Ojala oli näistä kahdesta selkeästi terävämmässä kunnossa. Männistö oli näistä 3 ilmeisesti pisin ja samaan aikaan varmaan kevyin, mutta samalla myös sitten kirein ja ihan ehdottomasti kuivin. Ja se oli nimenomaan tällaisella kovalla kuivuudella ja hienon lihaserottuvuudella, millä Männistö sitten nousikin pronssille, vaikka lihasmassassa muun muassa nämä tiimikaverit olikin edellä. Männistöllä on myös ihan hyvä malli ja rakenne, muun muassa aika kapea vyötärö. Kärkikaksikko tässä Junnu SM:ssä oli sitten lopulta ihan vaan 2 pisteen päässä toisistaan, eli ihan selkeitä hajontaa tuomaripisteissä näiden 2 välillä. Lahdesta Tomi Luhtanen pisti silmään tässä porukassa aika tyylikkäällä esiintymisellä ja oikeastaan väreillään, koska muut junnukisaajat ei ollut ilmeisesti ihan yhtä paljon opetellut poseerausta ja väritkin oli monella vähän haaleet, mutta tämä on kohtalaisen yleistä junioria tulokassarjoissa. Luhtasella noin niin kuin fysiikassa oli ihan selvästi kisan kovin jalkaosasto ja sitten yläkropassa esimerkiksi kädet ja olkapäät oli varsin mallikkaat, mutta sitten toisaalta rinta oli ehkä vähän sileen olonen ja vaikka kunto näytti kireeltä, varsinkin takareisiä ja pakaroiden osalta ehkä jopa porukan kirein, niin silti sellainen ihan viimeinen terävyys puuttu, mikä toisaalta sitten taas tällä kisan voittajalla eli Toni Kaipaisella oli, eli Kaipainen oli pikkasen kuivempi, sitä kautta terävämpi, vaikka ei välttämättä ihan yhtä kireä kuin Luhtanen. Sitten ihan lihaksistossa Kaipainen vei tämän kisan kenties ihan sillä, että häneltä ei puuttunut oikeastaan mitään lihasryhmiä kauhean selkeästi, eli kaikki löytyi. Ja siinä missä esimerkiksi Luhtasella oli pikkasen ohuet rinta ja selkä, Kaipaisella nämä lihasryhmät oli tosi kovia. Okei, pakko sanoa, että Kaipaisen poseeraukset, varsinkin pakolliset poseeraukset, oli ajoittain ehkä jopa aika pahan näköistä katsottavaa, eli siinä hävitettiin jopa fysiikasta näyttävyyttä, mutta silti 2 pisteellä tässä kisassa nuorten SM-kultaa. Tosiaan erittäin kovatasoinen Junnu SM, että näistä kavereista moni on tosi potentiaalinen kilpailija jatkossa ihan yleisessä sarjassa. Classic Bodybuilding tulokkaissa oli 7 kisaajaa. Tässä sarjassa ei nyt ollut ehkä mikään ihan maailmoja mullistava taso, mutta toisaalta ihan hyvä kisa kuitenkin. Tässä näki heti ensimmäisestä vertailusta lähtien aika selkeästi kärkikaksikon, eli siellä oli Sami Henriksson aika selkeä ykkönen. Siinä on paksu lihasmassa ja melko tiukka kondis. Erityisesti jalat oli paksut, tosin samaan aikaan ehkä pikkasen pehmeät. Yläkroppa oli kireempi, yläkropassa sitten rinta ja olkapäät varsinkin oli aika paineisen näköiset. Ihan yhtä selkeä kakkonen tässä oli Jan Sundell, joka oli kylläkin kireempi ja kuivempi kuin Henriksson, mutta jäi sitten lihasmassassa ja paksuudessa jonkin verran. Vaikka Sundellilla onkin
melko tasaisesti kehittynyt lihaksisto. Nämä kaksi otettiinkin sitten heti ensimmäisen vertailun jälkeen takaisin lineuppiin ja sitten muiden kilpailijoiden vertailemista jatkettiin. Tässä muiden kisajien vertailussa sitten Tampereen Jussi Saarteinen nosti aika hyvin asemiaan ja tavallaan voitti tämän vertailun ja pääsi sitten seuraavaksi vertailtavaksi näiden kahden muun herran eli Sundellin ja Henrikssonin kanssa. Saarteinen on selkeästi lyhyempi kaveri, mutta aika mallikas ja tasapainoinen fysiikka, eli mitään niin kuin merkittäviä puutteita ei niin kuin ihan selkeästi pistä silmään. Värit oli ehkä Saarteisella pikkasen haaleet, ei tosin tässä tulokaslainapissa haitannut, koska tässäkin oli vähän sama ongelma kuin junnuissa, eli monilla oli värien viimeistelyn ja myös poseerauksen kanssa ihan ongelmia. Poseeraus oli sellainen juttu, missä sitten taas Saarteinen erottui ihan edukseen, eli aika hyvin oli harjoitellut kaikki asennot ja siirtymät, eli sillä sai tässä myös tulokas lineupissa ihan etua. Eipä siinä mitään, tää oli ihan tällainen perushyvä tulokaskisa joka tapauksessa, ja Sami Henrikssonille voitto tästä sarjasta. Classic Bodybuildingin yleisessä sarjassa oli tasan 6 kisaajaa, eli mitään karsintoja ei nyt periaatteessa tarvinnut alkukilpailussa tehdä, vaan tämä oli suoraan finaali 6. Tässä oli aika suoraan selvillä sijat 6 ja 5, mutta sitten ehkä hieman joutui arvottelemaan tuota tuomarilinjaa kärkinelikon osalta. Eli siinä esimerkiksi kehorakennuspuolelta nyt klassikkiin siirtynyt Christos Christodoulou sekä 79-kertainen Masters SM-voittaja Vote Suosaari. Ne oli tässä neljän porukassa tavallaan se massiivisempi kaksikko, mutta samalla nämä molemmat oli myös selkeästi pehmeämmässä kunnossa kuin Samu Sinisalo ja Jarkko Mihailov. Sinisalo ja Mihailov olikin ihan selkeästi lineupin kireimmät miehet ja molemmilla oli aika tasapainoisesti lihasta ympäri kroppaa, vaikkakin ihan samaa tasoa lihasmassa ei ollutkaan kuin muun muassa Christodoulolla. Christodoulo näytti itse asiassa etuposeerauksissa todella kovalta, koska oli edestä erottuvuudeltaan vielä ihan kohtuullisen hyvä, mutta sitten sivuposeerauksissa ja varsinkin selkäposeerauksissa tällainen aika pehmeä kunto tuli esille. Mallia ja lihasmassaa Christodoulolla on varmastikin enemmän kuin kenelläkään muulla tässä sarjassa, mutta näin pehmeässä kunnossa joutui kyllä tyytymään sitten neljänteen sijaan. Vote oli kolmas, vaikka ehkä henkkohtaisesti olisin sijoittanut Christodoulon Voteen edelleen ihan jo lihasmassa ja mallin perusteella. Tuomareiden mielestä Vote kuitenkin kolmas, takaa aika löysä kunto ja muutenkin pikkasen pehmeä. Ei yksinkertaisesti riittänyt Votella parempaan tänään. Tästä kireestä kaksikosta Samu Sinisalo otti hopeeta. Samulla ehkä jopa pikkasen parempi lihasmassa kuin Mihailovilla, mutta sitten Jarkolla on yksinkertaisesti kondis oli tässä kisassa vieläkin kireempi ja kuivempi. Jarkolla on aika tasainen lihasmassa, hyvä lihasten malli ja oikeastaan tämä ihan ehdottoman kireä ja kuiva kunto toi sen ykkössijan. Vaparikin näytti olevan yleisön mieleen moonwalkkeineen sun muineen. Eli Samu ja Jarkko otti tässä pari aika kovaakin päänahkaa ja Jarkolle tässä kisauran ensimmäinen voitto. Hieno suoritus. Ilma vaan,